30. Jaakob ja Raakel. Ja Jaakob kulki eteenpäin jatkaen tientänsä Harraniin. Ja hän tuli Moorian vuorille asti, ja hän viipyi siellä koko yön lähellä Lutsin kaupunkia. Ja Herra ilmestyi siellä Jaakobille sinä yönä, ja hän sanoi hänelle: Minä olen Herra Abrahamin Jumala ja sinun isäsi Iisakin Jumala. Maan, jonka päällä makaat, minä tulen antamaan sen sinulle ja sinun siemenellesi. Ja katso, minä olen sinun kanssasi ja varjelen sinua, missä tahansa sinä kuljet. Ja minä moninkertaistan sinun siemenesi kuin taivaan tähdiksi, ja minä saatan kaikki sinun vihollisesi kaatumaan sinun edessäsi. Ja kun he ovat käyvä sotaa sinun kanssasi, he eivät menesty sinusta. Ja minä tuon sinun jälleen tähän maahan ilon kera lasten kanssa ja suurten rikkauksien kanssa. Ja Jaakob heräsi unestaan, ja hän riemuitsi suuresti näystä, jonka hän oli nähnyt. Ja hän kutsui sen paikan nimeksi Bethel. Ja Jaakob nousi siitä paikasta sangen iloisena, ja kun hän käveli, hänen jalkansa tuntuivat kevyiltä, hänen ilon tähden. Ja hän meni sieltä idän lasten maahan, ja hän palasi Harraniin ja asettui paimenien kaivolla. Ja hän tapasi siellä muutamia miehiä kulkemasta Harranista laiduntamaan heidän laumojaan. Ja Jaakob kyseli heiltä, ja he sanoivat: Me olemme Harranista. Ja hän sanoi heille: Tunnetteko Laapanin, Naahorin pojan? Ja he sanoivat: Me tunnemme hänet. Ja katso, hänen tyttärensä Raakel on tulossa mukana ruokkimaan isänsä laumaa. Hänen vielä puhuessaan heidän kanssaan Laapanin tytär Raakel tuli laiduntamaan isänsä lampaita, sillä hän oli lammaspaimen. Ja kun Jaakob näki Raakelin, hänen äitinsä veljen Laapanin tyttären, hän juoksi ja suuteli häntä ja korotti äänensä ja itki. Ja Jaakob kertoi Raakelille, että hän oli Rebekan poika. Ja hänen isänsä siskon ja Raakel juoksi ja kertoi isälleen, että Jaakob jatkoi itkemistä, koska hänellä ei ollut mitään mukanaan tuotavaksi Laapanin taloon. Ja kun Laapan kuuli, että hänen siskonsa poika Jaakob oli tullut, hän juoksi ja suuteli häntä ja halasi häntä ja vei hänet sisälle taloon ja antoi hänelle leipää, ja hän söi. Ja Jaakob kertoi Laapanille, että mitä hänen veljensä Esau oli tehnyt hänelle, ja mitä hänen poikansa Elifas oli tehnyt hänelle tiellä. Ja Jaakob oleskeli Laapanin huoneessa 1 kuukauden, ja Jaakob söi ja joi Laapanin huoneessa. Ja jälkeenpäin Laapan sanoi Jaakobille: Kerro minulle, mikä on oleva sinun palkkasi, sillä kuinka sinä voit palvella minua ilmaiseksi. Laapanilla ei ollut poikia, vaan ainoastaan tyttäriä, ja hänen toiset vaimot ja palvelijattaret olivat edelleen hedelmättömiä niinä päivinä. Ja nämä olivat Laapanin tyttärien nimet, jotka hänen vaimonsa Apina
oli synnyttänyt hänelle. Vanhemman nimi oli Lea ja nuoremman nimi Raakel. Ja Lea oli kaunis silmäinen, mutta Raakel oli kaunis ja hyvin suosittu. Ja Jaakob rakasti häntä. Ja Jaakob sanoi Laapanille, minä palvelen sinua 7 vuotta Raakelin, sinun nuoremman tyttäresi puolesta. Ja Laapan suostui tähän, ja Jaakob palveli Laapania 7 vuotta hänen tyttärensä puolesta. – 2187 AM. Eber kuoli. Ja toisena vuotena Jaakobin asettumisesta asumaan Harraniin, joka oli Jaakobin elämän 79. vuotena, sinä vuotena kuoli Seemin poika Eber. Hän oli 464 vuotta vanha kuollessaan. Ja kun Jaakob kuuli, että Eber oli kuollut, hän suri tavattomasti, hän valitti ja murehti häntä useita päiviä. Ja 3. vuotena Jaakobin asumisesta Harranissa Posma, Ismailin tytär, Eesaun vaimo, synnytti hänelle pojan, ja Eesau antoi hänelle nimen Rauel. Ja 4. vuotena Jaakobin asumisesta Laapanin luona Herra siunasi Laapania ja muisti häntä Jaakobin tähden, ja poikia syntyi hänelle, ja hänen esikoisensa oli Beor, hänen toinen oli Alib, ja 3. oli Shora. Ja Herra antoi Laapanille rikkauksia ja kunniaa, poikia ja tyttäriä, ja mies kasvoi suuresti Jaakobin tähden. Ja Jaakob palveli niinä päivinä Laapania kaikenlaisissa töissä, talossa ja pellolla, ja Herran siunaus oli kaikessa, mikä kuului Laapanille, talossa ja pellolla. Ja 5. vuotena kuoli Jehudit, Beerin tytär, Eesaun vaimo, Kaananin maassa, eikä hänelle tullut poikia, vaan tyttäriä ainoastaan. Ja nämä olivat hänen tyttäriensä nimet, jotka hän synnytti Eesaulle. Vanhemman nimi oli Marits ja nuoremman nimi oli Puit. Ja kun Jehudit kuoli, Eesau nousi ja lähti Seiriin metsästämään vainiolle, kuten tavallista. Eesau asusti Seirin maassa pitkän aikaa. Ja 6. vuotena Eesau otti vaimon lisäksi hänen muihin vaimoihinsa Ahli Mapah, hiiviläisen Simeonin tytär, ja Eesau toi hänet Kaananin maahan. Ahli Mapah tuli raskaaksi, synnytti Eesaulle 3 poikaa, Eus, Yalan ja Koran. Ja niinä päivinä Kaanaanin maassa oli riita Eesaun paimenten ja Kaanaanin maan asukkaiden paimenten välillä, ja sillä Eesaun karja ja omaisuus olivat liian runsas hänelle jäämään Kanaanin maahan, hänen isänsä huoneeseen, eikä Kanaanin maa ei kyennyt kestämään häntä hänen karjansa vuoksi. Ja kun Eesau näki, että hänen riitelynsä lisääntyi Kaanaanin maan asukkaiden kanssa, hän nousi ja otti vaimonsa ja poikansa ja tyttärensä ja kaiken hänelle kuuluvan ja karjan, jonka hän omisti, ja kaikki hänen tavaransa,
jotka hän oli hankkinut Kaanaanin maassa. Ja hän lähti pois maan asukkaiden luota Seirin maahan. Ja Eesau ja kaikki hänelle kuuluva asettuivat asumaan Seirin maahan. Mutta aika ajoin Eesau tahtoi mennä ja nähdä isänsä ja äitinsä Kaanaanin maassa, ja Eesau lankoutui hoorilaisten kanssa, ja hän antoi tyttäriään Seirin pojille hoorilaisille. Ja hän antoi vanhemman tyttärensä Maritsin Anahille, Simeonin pojalle, hänen vaimonsa veljelle, ja Puithin hän antoi Atsarille, hoorilaisen Pilhan pojalle. Ja Eesau asui vuorella, hän ja hänen lapsensa, ja he olivat hedelmällisiä ja lisääntyivät.